Joo, okei. Oh my god, oh my god. Artikuno. Ensimmäinen Artikuno tällä kanavalla. Oho, kato. Tästä researchista, niin tästä pystyi tulla tää Spinda. Tää on ihan mielenkiintoinen. Katsotaan jos vaikka hyvät IVt tällä. Hei, nyt tää ei ihan täysin. Siis mä en tiedä, jotenkin tää tuuri nyt ei oikein lähde. No niin, täältä tää päivittäinen muna nyt tulee. Katsotaan. Snaivi. Okei. Siis milloin mä saan oikeesti jonkun hyvää IV:sen nyt jostain? Ihan oikeesti. Joo, okei. Oh my god, oh my god. Artikuno. Ensimmäinen Artikuno tällä kanavalla. Ei oo todellista. Joo. Ensimmäinen Mä Artikuno. just poistelin jotain ja mä vaan katsoin, että se on Artikuno tossa noin. Ei oo shiny, mutta tää kun nyt jäis niin. Huhhuh. Ei törky, tää on eka tällä kanavalla. Eka Galarian lintu. No, sinne lähtee. Ei voi olla! Ei. No sinne meni. Hitto. Kuitenkin tuli sentään. No tuli sentään joo, mutta mä meinasin äsken missata tän kun mä poistelin Pokemoneja, mutta sieltä tuli hei. Ensimmäinen Galarian lintu tällä kanavalla. Noniin, elikkä siis nyt avataan tästä nämä 2 munskoa. Katsotaan jos eilen 20 kilsasta tuli Hundo Frigibaxi, joten katsotaan olisiko taas jotain tuuria Goomy. Ihan oikeesti. Sitten tää toinen vielä tästä Tokseli, okei. No, katsotaan jos nää ois kumpikaan yhtään hyviä. No joo, ja sitten Tokseli on vähän huono. Ei ollut yhtä hyvä kuin eiliset 20 kilsasta, mutta joo. Saatiin just eilen toi 32 Dark-tyypin Pokemonia täyteen ja nyt sitten volvataan toi meidän Hundo Pancham tosta. 100 IV:inen Pancham. Saatiin 32 Dark-tyyppiä ja tosta he volvataan. 2239 CP niin sit tulee. Ja Hundo. Joo, semmonen. Okei, tässä on nyt Snorlaxi. Snorlaxi luonnossa. Katsotaan jos olisi vaikka hyvät IVt. Ihan ok CP ainakin 2200. Haluun jää vaikka excellentti. Excellentti oli. Okei, nyt se jäi vihdoin. Katsotaan. Oho! Kato! Oli luonnossa. Otappa sääkin se. Snorlaxi 96 luonnossa. 96 Snorlax luonnossa. 2200. Okei. Siis toi oli kyllä. No Hei, mutta tosiaan tässä on tää mun Inse, jos jotain kiinnostaa tosiaan. 43 boksua siinä tuli napattua, että mitä hirveä kummallista. Galarian Artikunokin tuli, mutta sehän ei jäänyt. No joo, se on morjens. Moro.